Toronto, Sebastian Aho, https www.hs.fi, haku haulla koery Sebastian Aho ja Teuvo Teräväinen, https www.hs.fi, haku haulla koery Teuvo Teräväinen ottivat ohjat käsiinsä voittolaukauskisassa kotiottelussa Nashville Predatorsia vastaan. Carolina vei pisteet maaliin 4-3. Ilman pisteitä varsinaisella peliajalla jääneet suomalaistähdet leipoivat voittolaukauskisassa tyylikkäät osumat Nashvillen suomalaisvahdin Juuse Saroksen https www.hs.fi hakuhaulla koery Juuse Saroksen taakse. Aho onnistui toisella kierroksella ja Teräväinen veivasi rystyltä näyttävän ratkaisun kolmannella kierroksella. Ahon maali jäi lopulta voittomaaliksi. Sarokselle ottelu oli ensimmäinen NHL:ssä yli 3 viikkoon. Saroksen alkukausi Predatorsin kakkosvahtina on ollut vaikea, mutta sunnuntain ottelussa nuorukainen oli hyvässä vireessä edellisen kerran 4. Marraskuuta NHL:ssä torjunut Saros sai otteluun tylyn alun, kun Josh Joris https www.hs.fi hakuhaulla koery Josh Joris suitti läpiajosta avausmaalin jo vajaan 4 minuutin jälkeen. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy. Saros pääsi kuitenkin hyvin rytmiin mukaan ottelun edetessä, HPK:n kasvatti torjui 33 kertaa. Saros sai toisen syöttöpisteen Nashvillen avausmaaliin. Nashville-ottelussa katkesi samalla Teräväisen 6 ottelun mittainen pisteputki, jonka aikana hän teki tehot 57. Teräväisen pisteputki oli ennen sunnuntaita NHL:n aktiiviputkista toiseksi pisin. Vain Nashvillen Philip Forsbergin öhtötpsuu.hs.fi hakuhaulla koery Philip Forsbergin pisteputki oli pidempi 7 ottelua, mutta myös Forsbergin putki katkesi sunnuntaina. Kovat minuutit 21.33 Nashvilleä vastaan pelanneen Ahon oma 5 ottelun pisteputki katkesi edellisellä kierroksella Torontoa vastaan. Ahostaal Teräväinen ketju on ollut kovassa lennossa viime kierroksilla, mikä näkyy myös pistesarakkeessa. Teräväinen johtaa Karolinan sisäistä pistepörssiä pisteillä 81 321. Aho on toisena tehoilla 51 318. Jordan Stahl johtotpsuu.hs.fi hakuhaulla koery Jordan Stahl on neljäntenä tehoilla 7916. We'll be right back.